Ihan ennen kuin lähtee sitten toi kööri. Niin tulee wow. Vittu everybody. Lähteekö? Vittu everybody. Vittu everybody. Joo. Sitten lähtee. Voiks vetää vähän sillä niinku kusisen leivin? Sille vittu everybody. Just näin. Kaks tahti. Se oli siinä. Laitetaan yksi ottaa vielä se alku lähti pikkasen kuuntelukunnossa ja lähtee. Näin tehdään taidetta. Liian hyvä! Siis miksi sä vertaat tänne laulamaan? Ihme vitu laiskuus, pelataan rallipeliä täällä. Sä alettiin himassa lauleskelemaan menemään. Saatana karaoke kuningas. Kiitos.